Tervetuloa Risas Dental Centeriin, jossa huolehdimme terveistä ja kauniista hymyistä. Tarjoamme sinulle uuden hymyn All on X-teknologialla. Tämä menetelmä mahdollistaa kiinteän proteesin 4, 5 tai 6 implantilla. Korjaamme hampaasi kestävillä ja esteettisillä komposiittitäytteillä, jotka sulautuvat täydellisesti luonnolliseen hammassävyysi. Hampaiden valkaisu tekee hymystäsi kirkkaamman ja valkoisemman. Hoitomme on turvallinen ja tehokas tapa poistaa värjäytymiä ja saavuttaa luonnollinen valkoisuus. Hammassillat ovat täydellinen ratkaisu puuttuvien hampaiden korvaamiseen, palauttaen hymysi ja pureskelutapasi. Kruunut ja implantit tarjoavat pysyvän ratkaisun puuttuvien hampaiden korvaamiseen, samalla suojaten jäljellä olevia hampaitasi. Tarjoamme myös Gummy Smile-hoitoja, jotka parantavat ikenien liiallista näkymistä, antaen esteettisen ja luonnollisen lopputuloksen. Hanki täydellinen Hollywood-hymy asiantuntevalla hoidollamme. Inlay- ja onlay-korjauksillamme voimme elvyttää hymysi tarkasti ja huolellisesti. Zirconium-kruunut tarjoavat upean esteettisyyden ja ylivoimaisen kestävyyden hymyllesi. Tukemme on saatavilla suomeksi, englanniksi, saksaksi, tanskaksi ja venäjäksi. Ammattitaitoinen tiimimme on mukanasi koko hoitoprosessin ajan. Varaa aikasi Risas Dental Centeristä jo tänään ja saat täydellisen hymyn.